semmonen purkaus, kun se pääsee sieltä pihalle ja katsotaan, tätä juhlitaan erittäin pitkään ja hartaasti, että katsotaan mihin ilta johtaa ja mitä ylipäätään tapahtuu, mutta nyt on hieno ja ennen kaikkea helpottunut fiilis, että pitkään on johdettu mestaruutta ja nyt se on kauan. No tuolla joukkuekuva odottaa, otetaan vielä yksi kysymys noista juhlista. Minkälaisia seremoniamestareita TPS:n joukkueesta löytyy, eli kuka tai ketkä johtavat joukkua ja minne tie vie? Kyllä täytyy sanoa, että varmaan Niemelä on kova, Kantonen on kova, mutta kyllä kapteeni johtaa tästä kedestä. Asia kunnossa. Kiitos Mikko vielä kerran onnea. Kiitos. Se oli kapteenin puheenvuoro. Joo, 2018 palasi Turkuun ja silloin sanoin, että halusi sen kannun Turussa TPS:ssä nostaa ja heti ekalla kaudella sai sen mahdollisuuden silloin Klassikkia vastaan. Silloin sitä palkintoa ei tullut ja sitten sai odottaa aika kauan ja on kyllä paljon puhunut siitä, että haluaa TPS:n kanssa voittaa ja